Venäjän presidentti meni jäämereen uimaan, niin hetken kuluttua alueesta kohosi sinertävä Putin. Täällä muullakin kesti hetken, että tajutaan, että se oli taas sananmuutos, kun ikinä tuosta meidän Penossa tiedä. Kyllä Penossa tietää silloin, kun se tuli... Tätä kutsutaan sanana Multipeno. Niin, ja kun se tuli meidän bändiin, niin se esitteli mulle itsensä Pentti Hirvonen. Mä kyllä hyvin tiedän, että sen nimi on Pentti Ruotsi. Okei, mutta otetaan se biisi, niin kun kitara on vihdoin vaihdettu. Yeah.
oli siis vankilameininki.